Kanemure-hankkeessa pyritään pienentämään Helsingin kaupungin hankintojen hiilijalanjälkeä. Keskeinen keino on vähentää rakentamisesta ja rakennusten käytöstä aiheutuvia kasvihuonekaasupäästöjä. Esimerkiksi kadun perusparannuksen voi tehdä ilmastoviisaasti kiertotaloutta edistäen. Toukolan ja Vanhan kaupungin välisen Hämeentien katuosuuden peruskorjauksen suunnittelun tavoitteena oli löytää teknisesti paras, mutta samalla ilmastovaikutukset huomioiva ratkaisu katualueen kunnostamiseksi. Katutyöt tulevat käynnistymään lähivuosien aikana. Tässä tullaan korjaamaan katualuetta, parantamaan jalankulun ja pyöräilyn edellytyksiä ja uusimaan kunnallistekniikkaa. Selvitimme peruskorjauksen suurimmat päästölähteet ja samalla tunnistimme, miten niihin voidaan vaikuttaa. Yleensä hiilijalanjäljen laskenta jää erilliseksi, mutta tässä me kokeiltiin ilmastovaikutuksen arvioinnin tuomista osaksi suunnitteluprosessia. Ilmastovaikutusten lisäksi selvitimme, voidaanko hulevedet ohjata erilliseen viemäriin. Näin jätevedenpuhdistamolle päätyvä ravinnekuorma vähenisi ja jätevedenpuhdistusprosessissa tarvittava energiamäärä pienenisi. Täällä maamassoja tullaan hyödyntämään entistä paremmin tehostuneen koordinoinnin kautta. Maa-aineksiahan ei enää viedä kaatopaikalle, vaan ne pyritään hyödyntämään uudelleen. Maa-ainekset ja luonnonkiveysmateriaalit tullaan lajittelemaan ja ne viedään välivarastoihin. Itse asiassa myös kadulta purettua rakennekerrosmateriaalia tullaan hyödyntämään lopputäytöissä. Tällä tavalla me pystytään vähentämään kuljetuksista aiheutuvia päästöjä ja myös parantamaan vanhojen materiaalien kiertämistä. Tämä on osa Helsingin kaupungin pitkäjänteistä kehitystyötä infrahankkeiden päästöjen pienentämiseksi, jota on tehty jo vuosien ajan. Yksi tärkeä säästökeino on vanhan asfaltin hyödyntäminen. Asfaltti poistetaan jyrsimällä poiskaivun sijaan, jolloin asfalttirouhetta pystytään tehokkaammin käyttämään uudelleen. Poistetut kiveykset käytetään uudelleen ja uuden mullan hankinnan sijaan käytetään ylijäämämaista kehitettyjä kasvualustoja. Liikennejärjestelyt pyritään saamaan mahdollisimman sujuvaksi ajoittamalla rakennustyöt oikein ja työmaakoneissa käytetään fossiilisten polttoaineiden sijaan uusiutuvia polttoaineita ja vihreää sähköä. Ilmastoviisaalla ratkaisulla voidaan vähentää päästöjä noin 30% tavanomaiseen rakentamiseen verrattuna. Näistä isoin päästösäästö eli 60% muodostuu materiaalin kierrättämisestä, mistä taas suurimman päästösäästön tuottaa asfalttipäällysteiden uusiokäyttö. Loput 40% me saadaan lyhentämällä kuljetusmatkoja, käyttämällä välivarastoja ja hyödyntämällä uusiutuvia polttoaineita. Valittu ratkaisu on niin päästöjen kuin kustannustenkin kannalta tavanomaista toteutustapaa edullisempi. Ilmastoviisailla ratkaisulla kustannussäästöä syntyykin yli 1/3, eli lähes 1 000 000 euroa. Tämä saavutetaan erityisesti materiaalien uusiokäytöllä ja kierrätyksellä. Ilmastoviisassa suunnittelussa saatiin yhdistettyä useita kaupungin eri kehityslinjoja ja samalla saatiin hyödyllistä tietoa säästövaikutuksista, mitkä tulevat olemaan tässä hankkeessa merkittävät. Vaikka varsinaista toteumaa voidaan arvioida vasta rakennusurakan päätyttyä, voidaan näitä oppeja, mitä on saatu suunnittelussa, soveltaa kuitenkin muissa tulevissa hankkeissa. Kanemure-hankkeessa tehdään paljon muutakin. Olemme mukana myös muissa rakentamisen, ruokapuolen ja työvaatteiden vähähiilisissä hankinnoissa. Tutustu ja kysy lisää.